Tervetuloa puheena podcastiin ja tänään meillä olisi aiheena presidenttivaali ehdokkaan haastattelu ja me ollaan saatu tänne siis paikalle Saara Huhtasaari. Tervetuloa. Kiitos, kiva tulla. Ja sä oot nyt Saara tosiaan lähtenyt tämmöisenä sitoutumattomana ehdokkaana tämän puolue kentän ulkopuolta. Tosin pienpuolueista Vapaudenliitto ainakin on asettunut tukemaan tätä sun ehdokkuutta, eikö näin? Joo, kyllä liitto on asettunut tukemaan. Että mä Vapaa Suomi ryn kautta olen lähtenyt sitoutumattomana ja nyt on siis käynnistää kannattajakorttien keräys, eli täytyy 20 000 näitä Juuri. Niin onko tämä lähtenyt hyvin käyntiin? On lähtenyt yllättävän hyvin, eli ollaan ihan tyytyväisiä. Toki ei ole vielä kannattajakortit kasassa, koska kerätään niitä vielä. Tehdään tota syksymällä myöhemmin vielä useampia kiertueita. Saadaan, niitä, saadaan kortit kasaan, mutta hyvin on lähtenyt. Ihmiset on olleet innokkaita ja innostuneita tästä asiasta, niin hyvällä mielellä ollaan. Joo, tässä on just tämä vähän erityispiirre, että muitakin ehdokkaita nyt aika paljon lähtenyt tämän tämmöisen kautta. Ja esimerkiksi vaikka Mika Aaltola on itse asiassa aika verranollinen sun tilanteeseen siinä, että molemmat tuuttu puolueiden ulkopuolelta ja just täytyy nämä kortit kerätä. Niin mitä ajatuksia yleisemmin on herättänyt, että nyt tosi monille lähtee näiden yhdistysten kautta? Joo, tämä on tosi, tosi mielenkiintoiset vaalit siihen nähen, että mä en tiedä, onko koskaan menneisyydessä ollut näin paljon, jotka lähtee keräämään kannattajakortteja. Että mua ihmetyttää se, että nämä niin kuin haavisto ja Rehnkin lähtee, koska niillähän on puolueet takana. Että mä en ymmärtänyt, että no jokainen tekee niin kuin haluaa, mutta en ymmärrä, että minkä takia he lähtivät keräämään. Että Mika Aaltolallahan ei ole puoluetta takana, niin hän joutuu myös keräämään kannattajakortteja. Sittenhän on niitä vielä Jaana Kavonius ja nythän ilmoittautuu joku kokemäkeläinenkin en muista nimeä, joka lähtee kanssa keräämään kannattajakortteja. Tämä on ihan, ihan uudenlainen tilanne, mikä on nyt käsillä. Et hienoa, että on kiinnostusta, hienoa, että saadaan useita erilaisia vaihtoehtoja, että ihmisillä on sitten mahdollisuus valita itselleen paras mahdollinen vaihtoehto. Kyllä. Mikä sai sut sitten hakemaan nyt tai lähtemään tähän presidentinvaalikisaan? Eli mitkä olivat semmoisia ehkä tärkeimpiä sytykkeitä sillä? No mä halusin Mä halusin tulla tähän mukaan. Mä lähdin mukaan, koska mä haluan tarjota erilaisen vaihtoehdon ja mä haluan tarjota uudenlaisen näkökulman te asioiden tekemiselle. Eli se oli mulla se pääsy, miksi mä tähän lähdin. Ja mä koen, että mulla on paljon tarjottavaa. Mikä on tätä uudenlaista näkökulmaa tai vastaavasti sitten mikä vanhoista toimintatavoista on ollut semmoista, mikä on sun mielestä huonoa tai mitä pitäisi muuttaa? No siinä on paljon. Eli mun mielestä ää, muutosta ei ajeta perinteisen politiikan keinoin enää. Eli sen takia mä, o mä oon päättänyt, että nyt se poliittisen Jarkonin aika on ohi. Ja sitten myös muunnellun totuuden puhumisen aika on ohi. Eli mä tunnustamaan nostamaan epäkohtia esiin. Mä tuun haastamaan muunneltua totuutta tietty myös ammattini puolesta, koska tota, olen kehon kielen asiantuntija. Eli... Ja sitten tämä, että puhutaan kaikista asioista niiden oikeilla nimillä, niin se on mulle se, että kaikista asian, ajankohtaisista asioista ja moniäänistä keskustelua. Eli mun mielestä Suomesta puuttuu semmoinen moniääninen keskustelu ja mä, haluan, mä, kaipaan sitä ja mä haluan tuoda esimerkiksi presidenttihän on, toimii keskustelun avaajana, niin mä haluan olla sellainen presidentti, joka avaa keskustelua ja puhutaan asioista, nostetaan epäkohtia esiin. Mikä aihe voisi olla esimerkki semmoisesta, mistä ei ole sit käyty riittää moni Suomessa tässä viime aikoina, mihin sä kaipaisit nimenomaan enemmän näitä näkökulmia? Joo, korona oli semmoinen aihe. Ilmastonmuutos ylipäätänsä on sellainen aihe. Tietenkin myös EU, NATO, vielä. Ja tietenkin aina tulee uusia ajankohtaisia aiheita, mistä pitää puhua enemmän tai moniäänisemmin. Niin nämä on... Jos menee tuohon NATO vaikka, kun Joo. se on ollut ajankohtainen ja tosiaan nyt sitten Suomi tähän NATOon liittyy ja siihen oli muutamaa niin vasemmistoliiton kansanedustaja ja sitten tätä ää, Ano Turteas-lukua niin eduskunnan oikeastaan täyskannatus. Joo. Niin mikä taas sitten sun kanta oli tähän, että Suomi liittyy NATOon? Joo, tämä on vähän pidemmällä vastauksella nyt mennään. Joo. Niin, ähm... Ensinnäkin se tapa, millä nyt Suomi vietiin NATOon, niin mä olin siihen hyvin, en ollut tyytyväinen. Eli Niinistöhän lupas silloin alussa, että järjestetään kansanäänestys. No hän ei tehty. Kansanäänestystä ei järjestetty, vaan järjestettiin muutama kallupkysely. Ja sitten ruvettiin väittämään mediassa ja päättäjät rupesivat väittämään, että Suomen kansa vei Suomen NATOon. Eihän se niin ole, vaan valtiojohto vei ja eduskunta tietenkin äänesti tämän puolesta. Mutta sitten mikä tulee tähän eduskunnan äänestykseen, niin suurin osa niistä kansanedustajista, jotka kansa oli äänestänyt eduskuntaa, niin suurin osa ennen Venäjän sotaa oli NATOa vastaan. Eli suurin osa Suomen kansasta oli äänestänyt kansanedustajia, jotka olivat NATO-vastaisia enemmänkin. Ja sitten ne kaikki muutti mielipiteensä. Ei, ei siinä mitään. Mä ymmärrän, että kun tilanne muuttuu, niin myös mielipiteet voi muuttua ja se on ihan perusteltuakin. Ei tässä ole se, mutta tämä koko kuvio, niin mä olisin halunnut sen kansanäänestyksen ihan sen takia, että oltaisiin saatu tietää, missä kansa menee, mitä mieltä kansa tästä asiasta on. Mutta ennen kuin tämä kansanäänestys oltaisiin järjestetty, niin olisin halunnut myös moniäänisempää keskustelua Naton tiimoilta. Sitähänkään ei myöskään käyty, eli näistä Naton haitoista, ei niinkään puhuttu, vaan hyödyistä. Sitten kun meillä oli just se korona ollut, ja kaikki oli pelkäs koronaa, ja ihmiset, ihmisiä johdettiin pelolla, niin tässä Natossa mä näin ihan saman kuvion, että taas ihmiset paniikin omaisesti äkkiä natoon, koska kun ihminen pelkää jotain, niin hänellä on tapana ähm, tarrautua johonkin konkreettiseen. Että se tuo turvaa. Eli ihmiset tarjoutuu NATOon ihan, että se on nyt se pelastava tekijä. Ja no nähtäväksi jää nyt sitten, miten NATOn kanssa, että Suomi on nyt nato ja miten tässä tulee käymään NATOn kanssa. Niin se jää tietenkin nähtäväksi, mutta tämä koko NATOon liittyminen, niin mä en ole oikein tyytyväinen tähän kuvioon. Aivan. No mitä on itse vaikka äänestänyt, tai mikä sun kanta siis itse olisi ollut tähän, että olisiko Suomen tullut liittyä NATOon vai ei? Joo, mä varmaan olisin äänestänyt Natoa vastaan silloin, kun tämä äänestys pidettiin. Ihan sen takia, kun Suomen sotilasjohto useamman kerran sanoi, että Suomella ei ole mitään hätää Venäjän suunnalta. Ei Venäjä sanonut, että nyt Ukrainan jälkeen mä hyökkään Suomeen ja Eurooppaan. Tämmöistä Venäjä ei sanonut. Niin Suomen jo, Pol äh, SIIS, puolue äh, ei puoluejohto, kun nämä sotilas, anteeksi, sotilasjohto. sano useamman kerran asiantuntijat siellä, sanoi, että ei Suomella ole hätää. Ja toinen syy, miksi mä olisin varmaan äänestänyt vastaan, koska mä itse olen vahva äh, itsenäisyyden ja puolueettomuuden kannattaja, koska mä itse asun Sveitsissä, niin mä näen, että se, että kun sä pystyt olemaan itsenäinen ja puolueeton maa, niin sillä on paljon etuja. Ja mä uskon Suomen puolustusvoimaan. Ja, niin mä, sen, se olisi varmaan ollut mulla nämä suurimmat syyt, miksi minä olisin äänestänyt NATOa vastaan. En myöskään tykkää siitä, että nyt Suomen sotilaat, kun Suomessahan ei ole palkkaa, niin nyt Suomen sotilaat on velvoitettuja ää, taistelemaan NATO-maissa niin sekin mua tässä vähän häikkäsi, tai ei vähän, mutta häiritsi. Ja sitten se, että NATOhan, Natostahan sanotaan, että se on puolustusliitto, mutta eihän se sitä ole ollut. Se on myös toiminut hyökkäysliittona. Eli se, että nyt pitää varmistaa, että NATO säilyy puolustusliittona. Missä se on sitten toiminut hyökkäysliittona? Öö, siis hän on hyökännyt Syyriään ja Irakin aikoinaan. Niin, ja oliko ne oikeutettuja hyökkäyksiä, niin siitä voidaan tietenkin keskustella. Siis NATO vai edessä. Yhdysvallat? No Yhdysvallat, mutta NATO ja Yhdysvallathan on lähestulkoon tällä hetkellä, tai on ollut pidemmän, historiassa pidemmän aikaan sama asia. Ja nyt kun presidentti vaihtuu USAssa, niin mehän ei tiedetä, mikä NATOn kohtalo tulee olemaan. Eli me ei tiedetä, että ainakin Kennedy ja Trumpi on vähän väläytely, että Jenkit lähtis Natosta. Että mikä sitten on Naton rooli? Eli sitäkin täytyy miettiä. että Tietenkin Suomen pitää pitää oma puolustus, eli puolustusvoimat todella vahvoina ja harjoittaa sitä itsenäistä ulkopolitiikkaa myös Naton sisällä. Tuossa mainitsit, että puolueettomuudella on monia etuja, niin sitten Suomen tapauksessa mitä etuja sillä olisi, että jos me oltaisiin Mietit, mietitään sellaista tilannetta, mm. että jos me että ei oltaisi Natossa ja oltaisi jotenkin täysin puolueettomaan, niin mitkä ne edut olisi siinä? No silloin, jos sä oot puolueeton, niin sä voit tehdä itsenäistä ulkopolitiikkaa. Eli sulla on itsemääräämisoikeus omaan ulkopolitiikan tekoon. Nythän me olemme Natossa, niin meillä ei enää ole sitä ihan täysin ää, itsenäistä ää, itsemääräämisoikeutta meidän puolustus- ja turvallisuuspolitiikassa. Uskoiko että tämmöinen liittoutuma jotenkin vähentää meidän neuvotteluvoimaa vaikka ulkopolitiikassa suhteessa siihen, että me yksin neuvoteltaisiin kaikki diilit erikseen eri maiden kanssa? No tietenkin, jos sä oot jonkun kanssa liittoutunut, niin totta kai sä myös silloin sä oot sitoutunut siihen NATOon. Eli kyllä, kyllä se ä, tota rajoittaa. Mutta toki Suomi voi tehdä myös NATO-maana. Mä näen myös NATOssa hei, hyviäkin puolia, joitakin hyviä puolia. Kyllä näen, että tietenkin se toimii tämä viides artikla, vaikka sitä ei ole koskaan täytäntöönpantu niin se toimii pelotevaikuttimena. Ja nyt useampi maa on, haluaa Suomeen investoida, eli tämä on mun mielestä positiivinen puoli tässä. Koska olemme Natossa, niin ne nä näkee Suomen jotenkin vakavana vakaavan, maana kuin ennen Natoa. Eli tämä, tämä on tämä positiivinen puoli. Mutta edelleenkin haluan sitten, Nato, jos valittaisin presidentiksi, niin tehdä hyvin itsenäistä ulkopolitiikkaa NATO, Naton sisälläkin ja NATO-maana. Joo, tuossa, mitä sitten jos mennään vähän Venäjän suhteisiin, että seuraavan presidentin, kuka meillä onkaan, niin kaudella, ja varsinkin sitten jos olisi kaksi kautta, niin on jopa ihan suht että Venäjälläkin sitten jossain vaiheessa valta vaihtuu. Kyllä. Ja jos miettii, kuinka kauan Putin on siellä ollut ja näin, ja muutenkin se yleinen tilanne, niin millaiseksi sitten Suomen ja Venäjän suhteet tulisi muodostua tuossa se, seuraavan presidenttikauden aikana? Kaikki tietenkin riippuu siitä, minkälainen presidentti sinne valitaan. Että koska olemme Venäjän naapureita, niin meidän etu on toki tehdä Venäjän kanssa mahdollisimman diplomaattista politiikkaa, eli diplomatiaa. Eli se diplomaattiset suhteet pitää myös itään säilyttää. Eli sitä mieltä mä olen tästä asiasta. Oletko samalla, samalla linjalla, mitä suurin osa muista presidenttiehdokkaista tuntuu olevan siis suhteessa tähän ukraina sotaan, että Ukrainaa pitää vahvasti tukea ja pitää niin olla tässä sodassa suoraan Ukrainan puolella? Olen sitä mieltä, että Ukrainaa pitää tukea, mutta ei aseellisesti. Eli Ukrainaa pitää tukea rauhanneuvottelujen kautta. En hyväksy aseapua Ukrainaan. Eli luonko oikein rivien välistä, että sun tavoite olisi mahdollisimman nopeasti siis yrittää rauha. Kyllä. Ja rauhanneuvottelut, jossa Venäjä ja Ukraina päättää, päättää sitten keskenään öö, näistä sopimuksista, että mitäs, miten, miten ne tota noin, niin haluaa ne rajasopimukset ja niin edespäin. Niin se on heidän keskenäinen asia, ei meidän. Mutta minä tukisin Ukrainaa rauhanneuvottelujen kautta. Ja toki sitten, kun Ukrainaa jälleen rakennetaan, niin silloin myös apua. Okei, eli tässä ainakin tulee yksi selvä ero monin muihin ehdokkaisiin. tämä on yksi suuri ero minun ja muiden presidenttiehdokkaiden välillä, kyllä. Joo, miten sitten suhteet Yhdysvaltoihin, niin milla, millaiseksi Suomen ja Yhdysvaltain suhteet kannattaisi muodostaa ja millaisena niitä tulisi vaalittua seuraava presidentin kauden aikana? No aina kun on kyse suurvalloista, niin mun mielestä kaikissa kansainvälisissä suhteissa täytyy, me tarvitaan diplomatiaa, eli to, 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 toki olemme, teemme tota diplom, diplomatian kautta. Teemme politiikkaa myös, oli sitten mihin USA tähän, mihin tahansa. Ja Suomen asema vakaana kauppakumppaneina tulee säilyttää ja myös osana eurooppalaista ja kansainvälistä yhteisöä, niin pitää olla vahva, pitää pitää vahvana. Onko se tyytyväinen siihen, miten niitä on tähän asti hoidettu Yhdysvaltain suhteita? niinistön aikana. Kyllä mä Niinistön aikana olen ollut tyytyväinen. Että nyt en osaa tuohon, en ole, ei ole tarpeeksi tietoa mulla nyt, että miksi ei olisi. Eli olen päälisin puolin, olen tyytyväinen, miten niiniston on hoitanut suhteet Suomen ja USA välillä. Tietysti tämä NATO-juttu sitten on tämmöinen oma lukunsa, mutta muuten kyllä olen. Joo, tosi itse asiassa tuossa Natosta voisi vielä sen kysyä, että tosiaan sun kanta oli, toista äänestänyt ei, mutta mm. nyt kun me ollaan siellä, niin lähtisikö se sitten ajamaan Suomea ulos Natosta, kun nyt kun me jo, jo siellä ollaan vai mikä sitten taas tässä tilanteessa on se sun näkemys, että miten kannattaisi edetä, jos olisit presidentti? Joo, en, no mä en tykkää semmoisesta pomppuilevasta politiikasta, eli se antaa huonon signaalin, jos me tässä nyt rupettaisiin hirveästi puhumaan, nyt saman tien eroon Natosta eroon. Mutta mitä tässä on se, mistä mä oon sanonut monesti, että kun me luovutetaan meidän päätäntävaltaa tämmöiselle jollekin organisaatiolle, ylikansalliselle organisaatiolle, niin silloin meidän, jos nämä rajoittaa meidän itse, liikaa meidän itsemääräämisoikeuksia tai meidän perusoikeuksia, demokratiaa, niin silloin meidän pitää pystyä punnitsemaan eroamisia tällaisista ylikansallisista organisaatioista. Ja varsinkin, jos ne sitoo meidät kohtuuttomiin taloudellisiin lisävastuisiin. Mutta tästäkin, koska itse olen asunut suoran demokratian maassa useamman vuoden, niin totta kai haluaisin, että Natosta käydään monienisiä keskusteluja. Ja sitten jossain vaiheessa, jos tuntuu siltä, että nämä on, se olisi kohtuuton tämä olla Natossa, jos tämmöinen tilanne tulisi, niin silloin haluaisin, että siitä jär järjestettäisiin kansanäänestys, koska minä olen sitä mieltä, että kansa tietää kun, jos kansa saa tarpeeksi moniäänistä keskustelua ja tietoa asiasta. Joo, tuossa tuli tuo ilmi, että olet tosiaan asunut Sveitsissä pitkään, ja, ja siellä kyllä. on näitä, tätä suoraa demokratiaa enemmän, niin siitä voisi nyt vähän itse asiassa puhua, että ja. olisiko jotain Sveitsin tavasta hoitaa demokratiaa semmoisia, mitä sä haluaisit sitten tuoda Suomeen enemmän? Joo, siinä on aika paljonkin asioita, mitkä mun mielestä, mistä kannattaisi ottaa oppia. Mä ymmärrän sen ja neuvo. Mä ymmärrän sen, että tietenkään me ei voida suoraan Sveitsin mallia siirtää Suomeen, mutta mistä olisi hyvä aloittaa, olisi kansanäänestykset. Eli Suomessahan ne on neuvoa antavia, mutta mä toivoisin, että jossain vaiheessa niistä tulisi sitovia. Eli enemmän kansanäänestyksiä asioista. Toinen on nämä kansalaisaloitteet. Eli nykyään kun on kansalaisaloite, niin se menee valiokuntiin. Ja monesti se haudataan siellä, että se ei tule ikinä suureen saliin äänestettäväksi. Ja mun mielestä olisi tosi tärkeää, että se tulisi sinne suureen saliin äänestettäväksi, että jokainen äänestäjä näkisi, miten hänen äänestämä kansanedustaja äänestää asiasta. Ja, mitäs? ja Sveitsissä tietty on se, että siellä lähtee tosi pien, eli siellä on kuntapolitiikka, sitten siellä on tosiaan Kantonin ja sitten Sveitsin valtio. Eli siellä ruohonjuuritasolla tehdään niitä päätöksiä. Sä oikeasti pystyt vaikuttamaan sun kylän asioihin, kyläläiset äänestää. Esimerkiksi Sveitsin kansalaisuus on tosi vaikea saada, mikä pitäisi muuten tuoda Suomeenkin. Ja useissa kylässä on sillä lailla, että kylä äänestää, että haluaako ne tämän henkilön, haluaako hänelle tälle henkilölle kansalaisuuden. Eli kyläläiset menee sinne ja äänestää, että haluan tai en. Ei kaikissa. Eli isommissa esimerkiksi Sveija ei ollut tätä käytäntöä, mutta jossakin pienemmissä kylissä on. Ja... eli se lähtee ruohonjuuritasolta tämä vaikuttaminen. Niin se on mun mielestä aivan loistava ja niin se pitäisi olla Suomessakin. Ja sitten, sitten, tulee kantonin, että sä pystyt kantonin sisällä vaikuttaa asioihin. Ja kantonit on tosi itsenäisiä, että useammassa eri kantonissa on ihan, no ei nyt ihan eri, mutta erilaiset säännöt ja lait. Ja ne on pitäviä sen kantonin sisällä. Ja sitten tietenkin Sveitsin valtion tasolla. Ja samahan se, jos hakee kansalaisuutta Sveitsi, Sveitsistä, sä ensin kysyt kylältä, sen jälkeen sä kysyt kantonilta kantoni myöntää, ja sen jälkeen Sveitsin valtio vielä katsoo, että huoliiko tätä henkilöä antaa Sveitsin valtion kansalaisuus. Okei, su joo, Suomessa ei tarvitse just tuota vaihtoilla. Se on vaan se valtio, keneltä esimerkiksi mm. kansalaisuus sitten, sitten tota, äh, kysytään. Tietenkin noissa suorassa demokratiassa on jos halutaan lisästä sitä niin tietenkin aina on joku taho, joka sitten päättää se, että mistä kansanäänestyksiä järjestetään ja mistä taas ei, koska nyt ei voi myöskään olla niin, että huutoäänestyksellä jokainen ei koko ajan tietenkään. saisi. Niin, olisiko tässä sitten parlamentilla vai jopa presidentillä iso rooli, mitä sen näköisi taas tämän ja Mä näen, nyt just sen presidentin roolin keskustelujen avaajana, eli voidaan ruveta keskustelemaan, että kannattaako tästä ja pitääkö tästä järjestää kansanäänestys, niin Mun mielestä presidentin rooli on siinä aika suuri olisi ja toivoisin, että presidentti Niinistöltäkin olisin toivonut paljon jämäkämpää toimintaa. Mitä sä oot mieltä tämmöisestä Suomen kanssa ensin Tässä nähtiin just tämän Aaltolan, kun hän heitti tänne, että hän on nyt poikkeuksen ehdokas, että hän ajattelee jotain eturyhmiä vaan Suome ensin. Mutta mitä sä ajattelet tästä ajatuksesta? Et kuvaako se sun ajatusmaailmaa, että Suomi ensin? Joo, ihan kyllä. Eli taisin laittaakin tuosta en Aaltolalle, mutta laittaa siitä, että ei, ei hän voi sitä omia, että kaikkihan me omalla tavallamme ajamme Suomen kanssa. Että mä uskon, että keneltä tahansa, keneltä, tahansa presidentin ehdokkaalta kysytään, niin jokainen meistä toivoo ja haluaa ajaa Suomen kanssa, että meillä on vain erilainen näkemys, mitä se Suomen kansan edunajaminen on. Eli siinä meillä on vivahdeeroja siinä ja suurempiakin näkemyseroja, mitä meidän mielestä on Suomen kansan etu. Eli toki asun Sveitsissä ja Sveitsissähän on tämmöinen kansallismielisyys aika korostettu. Ja mun mielestä se on hieno asia. Eli minulla on ihan sama, että kaikessa päätöksenteossa Suomen kansan etu aina on ensisijalla. Mutta sitten täytyy taas keskustella tästä, että mikä se etu on ja kuka näkee, että se on Suomen kansan edun mukaista. Ja sen takia mä toivon, mä toivoisin tällaista vuoropuhelua ja avointa keskustelukulttuuria. Koetko sä olevas kansallismielinen? Kyllä. Ja mitä se sulle... Niin, ta mitä se merkitsee. Niin, eli mitä se ja, niin, ja mitä se heijastuisi ehkä joo. sitten presidenttinä? Joo, eli mä olen ylpeä suomalainen, mä olen ylpeä mun juuristani, perinteistä, traditioista, arvoista ja... Itse olen sellainen henkilö, että mä elän niin kuin esim, henkilökohtaisen esimerkin voimalla. Eli mä, miten se näkyy, niin tuon Suomeen esille esimerkiksi Sveitsillä, Sveitsissä usein, että ja lapseni myös olen tota, kasvattanut ä, suomalaisiksi. Eli tota, me ollaan ylpeitä omista, omasta kulttuuristamme ja perinteistämme. Eli sillä tavalla. Koetko, että suomalainen perinteinen kulttuuri on jotenkin murenemässä, tai koetko, että sitä jopa pyritään aktiivisesti murentaa? Kyllä koen, joo. Okei, okay, miten? Että ei saisi olla, että ihan kuin olisi, pitäisi hävetä sitä, että on suomalainen, ja näitä suomalaisia arvoja, niin, ja varsinkin ehkä tämmöistä, tämmöisiä perinteitä. Niin niitä ei enää samalla tavalla, mun mielestä, mä koen, että niitä ei arvosteta tarpeeksi, eikä tuoda esiin, että niinku, ihmiset melkein häpeää sitä, että on suomalainen. Et se on jännä ilmiö, Et suomalaiset on ollut aina vähän ehkä tämmöisiä, että ne ei ole, ole rintarohtingilla tuolla mee. Et, et, ehkä en tiedä, voi olla, että mä vaan koen sen niin, mutta mun mielestä suomalaisten pitäisi olla huomattavasti ylpeämpiä Suomesta, suomalaisuudesta, koska tämä on upea maa ja tämä on kaiken ja täällä on upeita ihmisiä. Suomalaista on aivan loistavaa, me ollaan ihan uniikkeja ja suomen kieli, mun mielestä sitä pitäisi myös tota, vaalia. Eli must, musta tuntuu, että kaikin puolin voitaisiin tuoda enemmän tätä kansallisylpeyttä. Miten presidentti voi sitä, tietenkin sanoilla niin. ja arvojohtajuudella. Joo, äh, vähän esimerkin voimalla joo. toki. Näkisikö ihan, tuleeko mieleen tässä nyt sit jotain, mit, niin ehkä vähän konkreettisempia vielä muutoksia, mitä sä kaipaisit Suomeen. Oli ne sitten presidentin toimivallassa tai ei, mutta just tuon ton suhteen, että jotenkin voitaisiin sitä suomalaisuutta vaalia tai... Ylpeyttä omasta kotimaasta vai näekö se enemmän tämmöisenä just ylätason arvopuheena vai tuleeko konkreettisia esimerkkejä mieleen? No mä yritän just miettiä, että esimerkiksi markkinoinnissa, niin monesti suomalaiset tuotteet, niin me ei, jos vertaa Ruotsiin aikoinaan ja Suomeen, niin ruotsalaiset sai tosi hyvin markkinointua omia tuotteitaan ja maailmalla. Mutta suomalaiset ei siinä oikein ole onnistunut. Mä oon miettinyt sitä, että, että pitäisiköhän siihen markkinointiin kiinnittää kanssa enemmän huomiota, miten me myydään itseämme. Koska meillä on upeita asioita täällä ja upea kulttuuri. Että, että ei, ei pidä olla liian nöyrä. Tai niin. Joo. Että pitää olla ylpeä saavutuksista. Ja niistä pitää sanoa, että ehkä suomalaisilla, suomalaisille kuuluu vähän sellainen vaatimattomuus. Ei olla niin vaatimattomia, että ääntä enemmän. Joo, tos, kun Teemu keski haastelin, siitä on jo vähän yli puoli vuotta Joo. aikaa itse asiassa, ennen kuin hän oli edes perussuomalaisiin vielä tullut ehdolla tai Joo. liittynyt, niin hän just kuvasi, että suomalaiset on vähän tämmöisiä sinisilmäisiä, mutta ehkä ihan jopa positiivisessakin merkityksessä, että, että en tiedä, onko siellä sinisilmäisyys, vähän myös tuommoisia niin nöyryitä ehkä. Niin, ja vähän naivejakin. Kyllä, ollaan. Mutta tietysti se taas tekee meistä hyvin uniikkeja. Eli senkin, senkin pystyisi kääntämään vahvuudeksi. Mutta enemmän ehkä rohkeutta. Ja se, että, että eihän suomalaiset tarvitse muuttua, kokonaan muuttaa tätä äm, luonnetta ja yritä olla jotain, mitä ei ole. Mutta en, mun Suomen pitää saada enemmän mainosta. Miten sä koet sit sen, että miten EU on vaikuttanut Suomeen ja Suomalaisuuteen, vaikka nyt EU-asiat ei ehkä presidentin tällä hetkellä ainakaan ole siinä toimivallassa, mutta niitä, nämäkin asiat voi tietenkin muuttua, että Joo. tulevaisuudessa vaikka oisikin enemmän presidentin toimivaltaa, niin miten sä koet, että EU-jäsenyys on muuttunut Suomeen? Joo, tota. EU ei tietenkään enää ole se, mihin silloin ollaan liitytty. Eli EU on, EU on muuttunut todella paljon. Ja niin kuin mä sanoin tuon Natonkin suhteen, niin mä sanoin niin myös EUn suhteen, että mun mielestä meidän pitää pystyä punnitsemaan niitä eroamisia sellaisista organisaatioista, jotka eivät enää aja Suomen eikä suomalaisten etua. Eli EU on nyt menossa kohti liittovaltiota. Eli tietty, jos Suomen kansa on sitä mieltä, että se on hyvä juttu ja siitä myös pitäisi käydä, käydä niitä moniäänisiä keskusteluja, niin siitäkin pitäisi enemmän keskustella. Ja olen sitä mieltä, että siitäkin pitäisi jossain vaiheessa järjestää kansanäänestys EU-eroamisesta. Että toki EUsta on tullut jotain hyvää, mutta nyt viime aikoina, viime vuosina, niin mä en näe enää EUn, EUssa olemista hirveän hyvänä Suomelle – Eli kaikki nämä ennallistamisasetus, Suomen metsien sosialisoinnit, tämä ilmasto, muutoksessa nämä hiilinielut, niin näähän ei mitkään toimi Suomen edun mukaisesti. Ja Suomi on maksajan roolissa. Eli itse en ole, ole EU-fani. En fanita EUta. että nämä kaikki mainitsemassa asiat pystyttäisiin hoitaa paremmin siis Suomen kannalta, jos me oltaisiin EUn ulkopuolella. Uskon. Ja tuosta kansanäänestyksestä, niin viittaako että vähän tämmöinen, mikä oli Brexit-tyylinen, että siis järjestetään tämmöinen joku missä haettaisiin kansan että halutaan Kyllä. EU mutta sitä ennen mä haluan, että käydään moniäänisiä keskusteluja tästä aiheesta. useammalta eri asiantuntijalta täytyy tulla näitä. Eli jotka ovat puolesta, jotka ovat vastaan, että sitä moniäänistä keskustelua täytyy käydä asiantiimoilta ennen kansanäänestystä. Ja tietenkin median roolihan nyt on kaikessa todella mittava. Eli Suomihan nyt tarvitsee huomattavasti puolueettoman ja moniäänisemmän median, mitä meillä tällä hetkellä on. Niin sä, että media ei nosta kaikki asiantuntijat esille samassa määrin, vaan että media harrastaa tämmöistä valikointia? Todella. Okei, missä tämä näkyy konkreettisesti? Median toiminnassa. Eli Joo, kaikessa, mistä ne uutisoi. Tuleeko konkreettisia esimerkkejä, vaikka et mikä aihe tai kysymys olisi ollut sellainen, missä ei pääse kuvaan tietyn tyyppisiä asioita esille? Joo, no korona-aikana oli hyviä, että siellähän ei päässyt ne, jotka varoitteli, jotka, jo, jotka olivat eri mieltä koronasta, niin ne, niille ei juurikaan annettu ääntä. Samaten koski koronarokotteita, jotka olivat puolesta vastaan, niin vastaan puhuja ei päästetty ääneen. EUsta, puhuko e tota, puhuuko media EUsta yleensä mitään muuta kuin positiivista? Natosta, puhuttiinko niistä haitoista tai, et, ja myös siitä, että kun sotilasjohto useamman kerran sanoo, että meillä ei ole mitään vaaraa. Nostettiinko tämä esille mediassa näyttävin otsikoin? Ei nostettu. Sitten, mitäs muuta tässä? Ylipäätänsä median toiminta on ollut monta vuotta todella Suomessa yksi äänistä. Eli en ole ollut todellakaan tyytyväinen, olen useamman kerran tästä puhunut jo kirjassa, niin manipuloiva kieli, tästä useamman, useampaan otteeseen mainitsin tästä median toiminnasta. En ole valta median fanikaan, sen ole EUnkaan. Ja sitten mietin, no nämä presidentinvaalitkin on ihan hyvä esimerkki, että eihän me pienpuolueiden ehdokkaat, ainoastaan Aatolaa lukuun ottamatta, jolla ei ole yhtään vielä puoluetta takana, niin ei ole saatu ääntä. Eli semmoinen tasapuolinen kohtelu median kohdaltakaan ei myöskään tapahdu. Eli mä ymmärrän toki sen, että Haavisto ja Reenhän on todella tunnettuja, mutta yhtä lailla ne on ihan samalla viivalla meidän kanssa, meidän muiden kanssa, jotka keräämme kannattajakortteja. Eli mä toivoisin medialta tasapuolisempaa kohtelua. Ja siis olen todella tyytyväinen, että on tällaisia podcasteja, mihin voidaan tulla mekin, joiden ääni ei pääse valtamediassa kuuluviin. Mistä sä luulet, että toi johtuu sitten, että valtamedia on sun näkökulmasta puolueelle? Tai luuletko sä, että sillä on jotain semmoisia... Onko ne niin taloudellisia syitä, poliittisia syitä, vai onko meillä vaan liian vähän niin kuin omistajia Suomessa, että toisin sanoen omistajapohja on keskittynyt, vai onko yle liian suuri? Että jos tota vielä vähän Joo. aloittelisi, että mikä niin kun tekee siitä mediakentästä sen sun näkökulmasta puolueellisen? toi on hyvä kysymys, että mikä sen tekee. Ää, niin. No. Vaikea sanoa, että mikä sen tekee, mutta eikä mä tuohon vastaisi. Koska siis mä itse tunnistan joita elementtejä ihan tuosta, mistä sanot, että siis että monissa teemoissa on ainakin se ensimmäinen aalto, mikä tulee, niin yleensä ne on aika yksipuolisia näkemykset. Sitten ehkä myöhemmin saattaa tulla jotain kriittistä, mutta sitten kun se yksi, yksi tavallaan näkemys on jo ikään kuin ajautunut niin semmoiseksi omaksutuksi, niin sitten ne kriittiset sen jälkeen on vähän semmoista niin sora ääntä monesti. Ja mä oon tiedä, tai mitä olen ihan konkreettisesti miettinyt, just, että kun meillä on, Yle on niin iso siis suhteessa mm. vaan uh, meidän niin kuin, tähän kokoon ja sitten just se, että on aika keskittynyt, siis Sanoma ja Alvamedia on käytännössä vain niin kaksi, jotka omistaa iltapäivälehdet ja hesarit ja kaikki muut. Yeah. Ja sitten tietenkin toimittajakunnassa niin kun ei ole niin paljon vaihtoehtoja vaikka työnantajissa, niin sitten sä et, tai sun, sun on toimittajana hirveän vaikea, vaikkapa jos saat jonkun maineen, että sä oot hankala toimittaja tai näin, niin sitten tulee oikeastaan vaihtoehtoja niin kun vaihtaa hirveästi niin kun työpaikkaa tai työnantajaa, koska kaikki on vähän niin kuin sama konserni, niin mä tavallaan itse hahmotellut, että ehkä sillä että ne on aika varmaan noista johtuvia syitä. Paljon, joo, paljon mahdollista. Ja siis Suomi tarvitsee, siitä, siitä sanonutkin muutamia kertoja, että Suomi tarvitsee semmoisen median, joka että et, nyt Suomessa ei ole tätä yhtä, yhtä, yhtä totuutta, jos nyt kärjistetään oikein kunnolla. Ja suurin osahan on toimittajista Suomessa on tehty tutkimus, on vihervasemmistoon kuuluvia. Eli tot, toki heillä on se oma agenda, mitä he ajaa. Ja nykyään äh, toimittajat ei enää välitä tietoa, vaan se on mennyt se, että ne kertoo, mitä mieltä he ovat – ja mitä mieltä meidän pitäisi olla. Tämä täm, täm on nykyään tämä media mun näkökulmasta. Ja mä haluaisin, että tehtäisiin vaikka se jenkkimalli. Että olisi oikeasti, rehellisesti, vasemmisto, rehellisesti oikeisto mediaa. Ja sitten ihmiset saisivat siitä katsoa, että siellä välissä se totuus jossain on. Mutta silloin tämä olisi rehellinen peli. Että on molempia. Että olisi aidosti vasemmisto, aidosti oikeisto. Että nythän ne yrittää leikkiä puolueetonta, vaikka ne ei sitä ole, ja kaikki tietää sen, tai suurin osa, tai toivon, että suurin osa tietää sen, että Suomessa media ei ole puolueita. Valtamedia. Niin tosin, ja tämä oli sellainen, mikä mua itseäni myös hämmensi, niin just kun oli tutkittu luottamusta, niin moniin tämmöisiin niin kuin instituutioihin, mukaan lukien siellä taisi olla näitä yle ja muita, niin luottamus oli niin kuin noussut esimerkiksi korona-aikaa monilla, siis niin kuin enemmistöllä suomalaista. Ja sitten oli se aika pieni klikki oikeastaan vain, jolla se oli laskenut. Mm. Oli ainakin se, mikä... Yllättiin ihan rehellisesti sanottuna että esimerkiksi korona-aika ei suurella osalla horjuttanut vaikkapa mediaan luottamusta. Joo, ja mun mielestä tämä on todella huolestuttava ilmiö, että ihmiset ei kyseenalaista, mitä media kirjoittaa. Eli että ihmiset on luottaa Suomessa mediaan. Eli tässä tullaan siihen, että onko suomalaiset liian auktoriteettiuskovaisia? Että mä oon sitä mieltä, että niin mediaa kuin päättäjiäkin pitää ja saa kyseenalaistaa. Musta tuntuu, että tämmöinen puuttuu aika monelta, että otetaan totuutena se, mitä media kirjoittaa, eikä kyseenalaista. Onhan se tietty helppoa tehdä niin, mutta sitten, että tieto, että sä et saa tarpeeksi tietoa asioista, siis monelta kantilta, vaan sä vaan sitä yksiäänistä tietoa saat sitten. Et kaipaan ja Tulen puhumaan tästä, että kyseenalaistakaa. Muun sanomisia saa myös kyseenalaistaa, jos olisin presidentti. Niin to toki, mä haluankin, että haastetaan ja kyseenalaistetaan, koska mä haluan, että on avoin keskustelukulttuuri. Ja sitä ei ole. Mitä sä ajattelet sitten nykyään tieteestä ja semmoisesta tieteenä ehkä roolista siitä yhteiskunnassa? Koska mun mielestä tämä myös liittyy korona-aikaan jossain määrin. Joo. Eli mä koen sen, että tiede on politisoitunut aivan hälyttävästi ja myös yliopistoihin on tullut ideologian tekeminen. Siellä on niin kuin hävinnyt perinteinen tieteen tekeminen, tilalle on tullut ideologia ja just politisoitunut tiede. Ja mä haluan takaisin perinteisen tieteen tekemisen riippumattomat tutkimukset myös takaisin. Eli mä koen tämänkin alueen kyllä sellaisena, mitä pitää ravistella. On yksi hashtag on mulla aina saa ravistella. Saa ravistella näitä asioita. Eli mä koen, että yliopistoissa on paljon parantamisen varaa tällä hetkellä. Just, että palataan siihen tieteen tekemiseen. Luuletko se, että toi rahoitus oli yksi, mikä sulla, tai että, niin riippumattomat tutkimukset, niin sitten riippuvuusvaisuushan Juuri tämä. näistä rahoittajista, niin Onko tämä sitten, tai miten sä mu muuttaisit, olisiko siitä enemmän julkista tieteelle vai mitä kautta? Et no korona-aikana tietenkin on tämä, kun sitten on paljon vaikkapa lääkeyhtiöt rahoittaa erinäisiä tutkimuksia mm. ja muuta. Ja siinä ne on sitten jääviä, ne tutkimukset, jos lääkeyhtiöt niitä rahoittaa. Niin se, koska ainahan sanotaan follow the money, että mis, se on, kuka on tehnyt tutkimuksen, niin sitä pitää sillä silmällä myös lukea. Niin toki sitten pitäisi olla, Valtion, valtion, tulisi myös rahoittaa, mutta just, että se olisi riippumatonta ne tutkimukset. Eli to, toki, toki saahan muutkin rahoittaa, mutta siinä pitäisi sitten ilmoittaa, että kuka on ollut tämän tutkimuksen rahoittajana. Eli siinäkin tämmöinen suora. eikö se ilmoiteta aina? Mun mielestä kyllä ilmoitetaan aina. Voi olla, ilmoitetaanko? No sitten olen, en ole ihan varma. No, varmaan, on, jos se on näin, niin hienoa, mutta Kuinka hyvin se sitten kun se myös kansalaisille, kun ilmoitetaan ne tutkimuksen tulokset, että tämän tutkimuksen rahoitti vaikka Pfizer, mm. Eli sitä mä en tiedä, oliko näin. Nyt mä en no siis ole. siinä tulee varmaan just sitten tämä median rooli, että kuinka kuinka ja, niin, että tarkaa, media. saa lukea niitä tutkimuksia. Niin, että mediankin pitäisi siinä kertoa, että tämän tutkimuksen tulokset olivat nämä ja nämä, ja tämän tutkimuksen tuotti meille just vaikka Fitseri. Että pitäisi tulla siinä selvästi esille, että kansalaiset tietäisivät, että miten siihen kannattaa suhtautua siihen tutkimukseen. Joo, sitten voisi mennä vähän vielä niin arvoihin ja no, Suomessa on tässä kesällä ollut liittyen politiikkaan hyvin vilkasta keskustelua arvoista ja etenkin hallituksen arvoista. Ja sitten nykyinen tasavallan presidentti Niinistökin tässä vähän niin kuin ärähti niin sanotusti välillä ja teki siis tämmöisiä pienimuotoisia kannauttoja liittyen just tähän rasismikeskusteluun ja muuhun. Mm. Niin miten sä näet oman asemoitumisessa, äh, voisiko sanoa tämmöisissä arvoissa ja kulttuurissa, No jotkut puhuu kulttuurisodasta, mutta mun mielestä sekin on ehkä vähän turhaa yhdysvalloista apinoitu termi. Että mm, mä niin, tiedä. Suomessa onko kulttuurisodasta. Niin, mutta ennistään. miten sä ehkä nyt tiedät, mistä mä puhun, niin miten sä asemoit itse sitten tämmöisellä arvokentällä? No mä oon itse yhdenvertaisuuden kannattaja, eli jokaisella ihmisellä tulee olla oikeus yhdenvertaisuuteen taustasta riippumatta. Ja kaikkea täytyy kunnioittaa. Mutta sitten tietenkin mulla tämä yhdenvertaisuus on just sitä, että meillä kaikilla on samat vastuut ja velvollisuudet. Ja olen todella sitä mieltä, että ketään ei tule lähtökohtaisesti eriarvoistaa. jokainen ihminen tulee arvioida tekojensa pohjalta. Eli tämä on, miten mä näen tämän. Mutta tämä rasismikeskustelu Suomessa, niin tämähän on lähtenyt aivan täysin lapasesta. Ei tässä ole mitään järkeä. Että, että ei löydy enää oikein sanoja tälle, kun mun on mennyt niin naurettavaksi. Että joka paikassa nähdään rasismia. Tästä täytyisi miettiä, että määritellä, että mikä se rasismi on ja mitä se kenellekin tarkoittaa. Että eihän Suomessa ole rasismia. Mä en näe, että Suomessa olisi rasismia. Mutta osa näkee ja tietenkin pitäisi sitten selittää, että miten he näkevät, miten he määrittelevät rasismin. Ja mites, mitä, mitä siihen, mitä hän sanoi siihen, että pitäisi tämä rasistinen keskustelu lopettaa vai mitä hän, miten hän siihen no siis naratti? se oli tasavallan presidenttinä hän nyt aina... Ne sanavalinnat on hyvinkin niin maltillisia, jos vertaa taas siihen käytävään keskusteluun, mutta vähän niin kuin si tuuppausta siihen suuntaan, että tulisi nyt ottaa hallituksen tämmöinen niin nollatoleranssilinja siihen rasismiin. Tietenkin niin niistä sanavalinnat on, voit ymmärtää niin kuin presidenttinä, ne on vähän semmoista niin kuin malti, aika maltillista, mutta sitten siitä ymmärretään, kun se on presidentin Niin. Mutta siihen suuntaan just, että tämä tota, täytyy ottaa hyvin vakavasti tämä rasismi. Totta kai rasismi pitää ottaa vakavasti, mutta mä haluaisin niin konkreettisesti ymmärtää, että missä Suomessa nyt on rasismia ja missä se näkyy ja miten se näkyy. Miten hallitusohjelma on rasistinen? Onko. Siihen, kun tässä nyt puhutaan, että eihän, eihän sitä päästy edes puhumaan sitä hallitusohjelmasta. Ja miten ne kansanedustajat, miten ne on toiminnallaan tällä hetkellä ny, nyt ollut rasistisia? Et mä en näe tätä. Et mä haluaisin, että tätä avattaisiin enemmän. Niin, nythän puhe on ollut lähinnä vanhoista kirjoituksista. No, ja juuri tämä. Arvoista, mitä Mua niistä Mua ei kiinnosta, perustella. mitä joku on 15 vuotta sitten kirjoittanut. Mua kiinnostaa, mitä politiikkaa se tällä hetkellä aikoo tehdä, miten se aikoo Suomen asemaa ja suomalaisten asemaa parantaa. Mua ei todellakaan kiinnosta mitkään vanhat kirjoitukset. Eli mä haluan nähdä, että mitä nyt tapahtuu, minkälaista politiikkaa tämä hallitus, nyt uusi hallitus aikoo tehdä. Mä haluaisin, että ke keskusteltaisiin tästä uudesta hallitusohjelmasta mediassa. Ei jostain vanhoista kirjoituksista. Mä en ymmärrä, että tässä ei mitään järkeä. En ymmärrä. Miten sä, mitä sä sanoisit niille suomalaisille, joita kuitenkin on paljon, jotka on sitä mieltä, että rasismia on paljon, ja, tai ovat sitä itse kokeneet? Joo, mä halusin keskustella heidän kanssa, että miten he ovat sitä kokeneet. Ensinnäkin, että miten he määrittelevät rasismin ja miten he ovat sitä kokeneet. Mä halusin keskustella, en mä hyväksy rasismia, en todellakaan, mutta mä halusin ymmärtää paremmin, että mistä sitä, miten se konkreettisesti, miten he ovat konkreettis konkreettisesti kokeneet sitä. Eli enemmän keskustelua. Enemmän keskustelua, kyllä. Kyllä, todellakin. Mutta eri tavalla kuin nyt käydään Eeri vai? Eri tavalla kuin nyt. Nythän vaan huudetaan natsia rasisti. Kauheasti leimakirveitä sinne sun tänne ja joka paikassa nähdään rasismia. Et kun mennään tähän, että kaikki on rasistista, niin sitten loppujen lopuksi mikä ei ole enää rasismista, rasistia. Rasist, niin ja sitten loppupelissä on se, että me ei enää se mikä oikeasti olisi rasistista, niin se jää näkemättä. Kun nyt kaikki on. Jos jotkut kravaatitkin on rasistisia. Niin eihän tässä ole mitään järkeä. Ei yhtään mitään. Ja oli on tehty tutkimus, että ihmiset, jotka ei välttämättä ole kohdanneet rasismia elämässään, niin niillä on hirveä tarve löytää rasismia joka paikasta. Väkisin etsitään. Et, ja jo jonkun täytyy olla rasismia, rasistista. Ja siksi justin tota, nämä. Mesimä, oliko se nyt mesimäyräkravaatti vai mitä joo, se oli? Joo, se oli siinä Junnilan Ai, niin, tapauksessa. Joo. Joo, kyllä. Joo. Niin, niin se oli sitten se. Niin, kun tätä taas maalaisjärjellä miettii, eihän tässä ole mitään järkeä. Tämä koko keskustelu on aivan absurdia, mitä Suomessa nyt tapahtuu. Että tähän pitäisi saada nyt stoppi. Ja tästä pitäisi keskustella, että ne, jotka oikeasti kokevat sitä rasismia, niin Mi miten, että se pitäisi nyt määritellä meille kaikille, että miten ne kokee sen ja mitä konkreettisia esimerkkejä heillä on antaa tästä niin sanotusta rasismista. Tuohon rasismiin liittyen, niin mitä saat mieltä Suomen muuttumisesta niin kuin yhä moni maaksi? Eli toisin sanoen, että kun Suomeen tulee lisää maahanmuuttajia, niin sitten se eri taustassa ihmisten määrä, ketä Suomessa asuu, niin lisääntyy ja muuttuu tavallaan moninaisemmaksi. Mitä sä oot mieltä siitä kehityksestä yleensä? No tietty, mä itse asun Sveitsissä ja siellähän on 30 prosenttia ulkomaalaisia keskimäärin. Niin mun mielestä se voi olla myös rikkaus, eli maahanmuutto, jos se on työperäistä eikä tukeudu sosiaaliturvaan. Niin tällaisissa tapauksissa mä koen sen rikkautena, ja on hienoa, että on erilaisia kulttuureja. Mutta tosiasia on kuitenkin se, että se tuo mukanaan paljon lieveilmiöitä, varsinkin jos nämä maahantulijat eivät integroidu. Eli Sveitsissä on se, että lapset menee jo, riippuen missä kuussa on syntynyt, niin neljä- tai viisivuotiaana kinderkartteniin. Ja sitä käydään kaksi vuotta vähintään, tai se on pakollinen kaksi vuotta. Ja siellä yritetään, pyritään, että opitaan kieli, integroidutaan, että ei tulisi niitä yhteiskuntia, mutta kyllähän Sveitsissäkin niitä on tästä huolimatta. Mutta se tietenkin parantaa sitä integroitumista. Eli, mutta sitten, jos tullaan todella eri Maista, jos on todella erilainen kulttuuri kuin Suomessa, niin tämä pitää myös Ymmärtää, että kaikki eivät halua integroitua. He haluavat tuoda sen oman, oman kulttuurinsa tänne. Ja jos he ovat täällä maassa maan tavalla, kunnioittavat Suomen lakeja ja asetuksia ja elävät täällä sulassa sovussa suomalaisten kanssa, silloin ei ole mitään. Mutta tästä tulee sitten ongelmia, jos näin ei ole. Tuleeko kaikkien suomalaisten jakaa yhteinen jonkinnäköinen arvopohja? Ei, toki meillä kaikilla on oma arvopohja, mutta tietenkin perinteet ja arvot on osa meidän kulttuuri mutta ei ne kaikille ne tietenkään ole sama. Mutta tietenkin semmoinen tietynlainen stereotyyppinen suomalainen, sehän meitä varmasti kaikkia yhdistää jollain lailla, ainakin joku osa siitä. Mitä siihen stereotyyppiseen suomalaisuuteen sulle kuuluu? Äh, No, suomalainen tarkoittaa tällä, että minkälainen suomalainen yleensä on. Niin tai jos, että ne asiat, mitkä sun mielestä on sellaisia, mitkä vähän niin kuin kuuluu, tai mitä just tuossa viittasit, että kaikki jakaa joitain juttuja. Ja. Niin mitä ne joitain jutut, jotkut jutut on, mitkä on sun mielestä sellaisia, joita olisi hyvä, kaikki suomalaiset jakaa? Toisten kunnioittaminen tietenkin, että kunnioitetaan toista, toisiamme, opitaan kuuntelemaan toisiamme. Sitten tämmöinen rehellisyys. Suomalaista on tunnettu maailmalla itse asiassa rehellisinä ihmisinä. Että esimerkiksi Sveitsissä meillä suomalaisilla on tosi hyvä maine. Eli on ollut ihan kiva, että Sveitsissä on tietty se, että sä oot siellä aina ulkomaalainen. Sä oot aina ulkomaalainen, mutta, mutta sitten suomalaisilla siellä on hyvä maine. Siellä on ihan hyvä olla suomalaisena, että me ollaan tämmöisiä rehtiä, rehellisiä reiluja. Että on vähän semmoinen jodonjukankin maine suomalaisilla, että ei ne hirveästi puhu, mutta meidät koetaan mukavina, mukavina ihmisinä. Mä luulen, että se yhdistää meitä suomalaiset. Meillä on semmoinen tietynlainen rehti ja reiluus. Ja tietynlainen, tietynlainen rehellisyys. Joo, tähän loppupuolelle sitten, Joo. että jos on jotain, mitä mä nyt en nyt älynyt tässä kysyä, niin vielä ehkä aika vapaastikin, että mitkä on sun mielestä nyt sitten vielä semmoisia ihan kaikista tärkeimpiä teemoja nimenomaan, mitä sitten lähtisit presidenttinä ajamaan. Yksi, kaksi, ehkä maksimissaan kolme teemaa. Joo. Jos on jotain, mitä me ei tässä vielä vaikka puhuttu tai enää lyhyesti sinulta Joo. No, jokainen voi mennä katsomaan mun kotisivuilta, että mullahan on ne saadan teesit, niitä on kymmenen. Ja siellä varmaan tärkeimpiä mulle on sananvapaus ja valinnanvapaus ja yhdenvertaisuus. Nämä on varmaan ne Tärkeimmät mulle. Miten tätä sananvapautta sitten edistettäisiin ja mi mitä konkreettisia ongelmia sä näet siinä Suomessa? Joo, me puhuttiin just tästä mediasta, se on se konkreettinen ongelma. Äh, tota, Sananvapaudelle ei tule löytää mitään muita vaihtoehtoja, sitä me puhunut paljon. Äh, eli mielipiteiden ei tarvitse olla niin sanottuja oikeita mielipiteitä, vaan koska ilman mielipiteiden törmäystä ei saavuteta sitä totuutta. Niin, Tämä on mulle eli mitään vihapuhellakia ei tule perustaa. Ei myös tämä kiihotus kansaryhmää vastaan, senkin voisi saman tien poistaa sieltä laista. Känselointia, sensuuria, mitään tämmöistä ei saisi tota, tehdä. Eli mä on hyvin avoimen sananvapauden kannalla. Eli ainahan toki me jokainen kannamme vastuu meidän sanomisistamme ja tekemisistämme, mutta meillä on oikeus puhua. Että jos mä jotain sanon ja sä loukkaanut siitä, niin sitten sä et ehkä enää tykkään musta, mutta mä otan sen riskin. Mutta mulla on oikeus sanoa. Eli sananvapauteen kuuluu myös se, että joskus en mä, mullahan ei ole, mä en ole sellainen ihminen, että mä haluaisin tietoisesti loukata ketään. Mutta tietenkin, jos mun asiat loukkaa jotain, niin mä en voi sille mitään. Mutta mulla on oikeus ne sanoa ja perustella. Eli olen, olen todellakin vankkumaton sananvapauden kannattaja. Onko se sitä mieltä, että Suomen tulisi niin vaikka valtiona ottaa isompaa, Joten, tai siis jos miettii siis näitä somealustoja, koska nämä on sitten taas globaaleja yrityksiä, joilla on pitkälti omat säännöt ja joku Suomikin voi olla aika pieni heille, että oikeastaan kun välillä tuntuu, että EUn kanssa on aivan, että painaa jollekin Zuckerbergille niin kuin hirveästi. Niin mitä sä oot niin kuin tästä mieltä, että, että koska se, että sua sensuroidaan netissä, niin se ei välttämättä itse mitenkään liity Suomen lakiinkaan aina. Vaan siis se voi olla, että joku yhdysvaltalainen insinööri on siellä niin kuin se algoritmi, joka sitten sensuroi tiettyä vaikka sanoja tai muuta. Mitä sä oot tästä dynamiikasta mieltä, että voisiko sitten Suomen päättää, että jotenkin tehdä tiukempia rajoja tai siis suhteessa näihin Suomen alustoihin, että ikään kuin pakottaa ne toimivan vapaammin, jos ne haluaa Suomessa olla, tai mitä sä oot tästä yleisesti mieltä? No mun mielestä Suomen pitäisi toimia tässä esimerkkinä just sillä, että me ollaan sananvapauden maa, eli täällä saa harjoittaa sananvapautta ja myös te tehdä vaatimuksia. Mä en tiedä, miten tämä käytännössä toimisi näiden somejätteen kanssa. Mä ymmärrän, että jos on sun oma alusta, niin kuin Zuckerbergilläkin, niin se tietenkin päättää, mitä siellä tehdään, mutta sehän on väärin, mitä hän tekee. Eli sen takia on hyvä, että nyt Twitter, tai anteeksi, on nykyään X, on nyt muuttunut, että siellä on vapaampi puhua. Mutta mun mielestä Suomella olisi tässä oiva esimerkki toimia sananvapauden maana. Eli me ollaan pieni maa, mutta hei, me maailmalla tunnet, olisi tunnettu Suomi siitä, että täällä on aito sananvapaus. Tällä hetkellä en koe, että se tulee. Ja toi on yksi, mitä mä oonkaan sitä miettinyt, että missä voi olla sitten taas parhaassa tapauksessa EUn hyödyt. Siis siinä, että EU on sen että voidaan vaikka jotain TikTokia vastaan niin neuvotella järkevästi. Ja kun Suomi taas tuommoisessa suhteutettuna on niin pieni. Joo. Et Tuo on vain yksi, mitä mä oon sitten, että jos totta kai EU on niitä haittaa, mutta sitten niistä hyötypuolista, niin... Joo, mutta EUhan ei ole sananvapauden kannattaja, että siellähän suunnitellaan erilaisia känselointeja. En muista niitä kaikkia, mistä on, mutta siellä on todella paljon tätä, että siellä ei saisi avoimesti puhua, niin EU ei ole siinä se oikea, oikea taho. Mä en oikein usko tuohon EUn sananvapauden kannatta kannattamiseen. Että ei, ei ole hyvä neuvottelija edes noita some Ei neuvottelija. ole hyvä edes sananvapauden neuvottelija. Aivan. No oikeastaan ei, mulle ei tule enempää kysymyksiä mieleen, ellei sulla tähän loppu vielä ihan mitä tahansa. Nyt saa vähittää vaikka mainoslogan, jos niikseen tulee vaale Nyt pysytään presidentinvaaleissa kuitenkin. Joo, joo. Tota, mulla, mitäs mä sanoisin loppuun? Aika paljon mulla on asioita käsitelty. Mutta mulla, mikä yksi kanssa on vielä, tämän haluan vielä sanoa loppuun, että miten mut erottaa noista muista ehdokkaista, kun aina pitää jollain lailla erottua, niin että mulla ei ole todellakaan mitään kytköksiä eikä sidonnaisuuksia mihinkään järjestöihin, eli tämmöisiin epädemokraattisiin järjestöihin, että Suomen sekä suomalaisten etu on mulla ainoa määräävä tekijä. Okei, kiitos Saara haastattelusta. Kiitos. Ja kiitos katselijoille ja kuuntelijoille ja on tulossa myöhemmin sitten tiedoksi vain näitä muitakin presidenttivaaliehdokkaita, niin pysykää kanavalla ja me nähdään seuraavissa jaksoissa. moi! moi.